on hyväksynyt kilpailukykysopimuksen. Päätöksestä äänestettiin täpärästi luvun 12.8. Eniten arvostelua herätti työajan pidentäminen. Metalliliitossa pelätään työajan pidentämisen johtavan pahimmillaan työntekijöiden vähentämiseen. Työajan pidentämisestä pyritään sopimaan paikallisesti. Metallin valtuusto käsittelee ratkaisua vielä viikon kuluttua. Pääministeri Juha Sipilä on tyytyväinen sopimuksen syntymiseen. Sipilän mukaan sopimus on historiallinen ja sen synnyttäminen osoitti, että Suomi on sopimusyhteiskunta. Pääministerin mukaan sopimus valmistui etuajassa, joten sen porkkanaksi asetetut veroalennuksetkin toteutetaan etuajassa. Sipilä pitää erityisen merkittävänä sitä, että Suomi saavuttaa nyt Ruotsia ja Saksaa kilpailukyvyssä. Perussuomalaisten puheenjohtaja ulkoministeri Timo Soini kiittelee blogissaan kilpailukykysopimusta ja sen osapuolia. Sopimus oli järjen voitto, kirjoittaa Soini. Hänen mielestään Suomella on nyt mahdollisuus nousta. Luottoluokittaja Moody's on laskenut Suomen valtion luottoluokituksen tasolle AA1. Moody'sin mukaan laskun keskeisimpiä syitä ovat Suomen talouden ongelmat ja heikko kasvu. Kaksi muuta merkittävää luottoluokittajaa, Standard & Poor's ja Fitch, ovat jo aikaisemmin arvioineet Suomen luottoluokituksen 2A-tasolle. Luottoluokitus vaikuttaa valtion lainaaman rahan hintaan. Lauantaina lämpötila jää koko maassa alle 20 asteen. Viileä pohjoistuuli on kohtalaista tai navakkaa ja pilvisyys vaihtelee päivällä. Sää on kuitenkin laajalti poutaista. Metsäpalovaroitus on voimassa maan eteläosassa, Satakunnan, Pirkanmaan, Keski-Suomen, Etelä-Savon, Pohjois-Savon, Etelä-Pohjanmaan ja Keski-Pohjanmaan maakunnissa sekä seuraavissa Lapin kunnissa: Muonio, Enontekiö ja Utsjoki. Yle Uutiset toimitti Marja Skara.